Niin sitten ei muuta kuin tää vaan tonne paikalleen. Katon, että noi osuu kohdalleen noi reijät. Se on moro. Tervetuloa taas tallille. Tässä näette tämän monille jo näistä videoista tutun XC60. Ja se on nyt aika likainen. Mutta mä olen jättänyt sen likaiseksi ihan teitä varten. Siinä on omasta mielestäni yksi hiukan paha suunnitteluvirhe. Ja nyt katsotaan, että pystytäänkö me sille tekemään jotain. Ja toi lika liittyy siihen, mutta siitä seuraavaksi tarkemmin. Tässä oli jo oikeastaan havaitsin silloin heti, kun tämän sain. Ja sitten joku muukin mainitsi siitä, että tuonne takapien käytän kohta, niin kertyy likaa. Ja se ei lähde sieltä oikein pois. Se voi pitkällä aikavälillä aiheuttaa mielestäni siellä vähän ongelmaa. Sitten mä sain vinkin yhdessä videossa, kiitos vaan kovasti, että Volvolta ihan saa alkuperäisiä tällaisia kurastoppareita. Tämän nimi on roiskeläppä, mutta ja tosta näkyy oikeastaan toi osanumerokin. Mä laitan sen tohon lähelle, että jos haluatte katsoa. Eli tää on ihan Volvon alkuperäisosa ja Ruotsissa tehty, ja mä muutamaan Volvo-liikkeeseen soitin, ja osasta löytyy ihan hyllytavarana, ja tämä verollinen hinta oli 32,60 €, ja siellä tuli molemmat nämä kaksi ikään kuin roiskeläppää. Mä en olisi pussia vielä avannut, mutta nämä asennetaan tuonne purakaaren sisäpuolelle, ymmärtääkseni, ja en ole katsonut vielä yhtään videoa, miten, tai ohjetta, että tässä ei tullut mitään ohjetta, että miten nämä asennetaan, mutta ei pitäisi olla kauhean vaikea. Mutta tässä videossa olisi tarkoitus nyt tehdä niin, että ensin katsotaan vähän, että miltä se näyttää. Mä olen nyt sillä ajellut vähän tuolla hiekkateilläkin ja nyt ollut sadetta. Mutta pitää huomioida, että noin 3 viikkoa sitten niin se kävi sisäpuhdistuksessa. Eli noi kaikki ovenvälit on silloin hinkattu hyvin, eli siellä on noin 3 viikon likaa, mutta toki tuossa nyt kun oli noita ralleja ja muuta, niin tuli hiekka teille ajettua ehkä poikkeuksellisen paljon, mutta se ongelma näkyy siellä, katsotaan se. Sen jälkeen mä käyn autopesussa, otan ihan teitä varten parhaan mahdollisen autopesun, ja sitten katsotaan, että miltä ne ovenvälit näyttää sen autopesun jälkeen. Uskallan väittää, että ne ei edelleenkään ole puhtaat. Sen jälkeen mä pesen ne käsin, sitten me asennetaan nämä. Ja sen jälkeen me lähdetään ajamaan tuonne hiekkatielle kurakeleihin. Mä ajan teitä varten ainakin semmoisen vähintäänkin 40 kilometriä. Mulla on tässä mukavia hiekkateitä tässä ympärillä. Ajetaan joku sen verran sitä hiekkaa tietä. Ja sitten katsotaan, että miltä ne ovenvälit näyttää. Että onko näistä mitä hyötyä vai menikö 32,60 ihan kankkulan kaivoon. Käydään kurkkaa vähän lähemmin sitä ongelmaa. Eli nämä on tosiaan aika hiljakkoin pesty, niin kuin täältä näkee, että täällä on aika puhdasta. Että pikkusen vaan pölyä pääsee tonne, mutta ei varmaan aika sellainen normaali, että täällä alapuolella ei niin kuin suurempia ongelmia ole. Mutta sitten kun me mennään tänne, niin näette, että tämä on aivan likainen. Ja tässä ei tosiaan ole kuin ihan 2-3 viikon kurat. Et talvelta täällä on aika paljon tätä tavaraa. Et se on nimenomaan tällä matkalla se haaste. No on täällä alhaallakin aika paljon. En tiedä auttaako toi stoppari. Tää lähtee ihan tästä tollain murentamalla, mutta tää saattaa olla muovia tää. Mutta ja tässä on joku tämmönen suojakaistale tässä, mutta veikkaan, että se kyllä tekee tuhojaan täällä toi likaa, ja sitten tonnekin väliin johonkin pääsee. Että tää ei ole ehkä suunnittelultaan nyt paras mahdollinen tää ovi. Ja sitten tuolla toisella puolella on vähän niinku sama homma, että tää oven väli täällä. Ei täällä ole tämmöstä normaalia pölyä, mutta sitten täällä alhaalla taas, niin täällä on ihan hyvin tätä tavaraa, ja sitten tää ovenreuna on tämmönen sama homma. Et näin uudessa autossa tietysti ei nyt onneksi vielä ole mitään ruosteongelmaa, mutta veikkaan, että ei tämä ainakaan auta. Ja tässä on tosiaan tämmönen, tässä on tää tiivistä, on tässä. Se ei ole ovessa, vaan se on tässä
tässä rungossa, mikä on aika erikoinen ratkaisu. Eli en tiedä, onko toi ihan niin kuin metallia tuossa, mutta tänne se sitten todennäköisesti, täällä on näitä ruuveja, niin noitten avulla se tänne sitten, se stoppari ehkä asennetaan, mutta nyt me tehdään seuraavaksi niin, että mä menen käymään autopesussa ja nyt olette nähnyt toin ennen ja jälkeen, niin mä teen vielä semmoisen liuun tosta, niin näette sitten vielä pesun jälkeen, mä näytän siinä, että ennen ja jälkeen tilanteen, niin katsotaan lähteekö miten puhtaaksi. Tulin just pesusta, niin kuin näette, niin nyt se on puhdas, mutta kyllä tuohon vaan tämä musta on semmoinen, en tiedä miten tässä nyt näkyy, ehkä, no niin tässä näkyy aika hyvin, tuommoisia läikkiä siihen jää, että ja sitten toi luukku, niin tuohon taitaa rasvaset sormenjäljet jäädä ja tässä alkaa näkyä tuommoisia naarmuja tuossa autossa, kun on musta väri ja tässä näkyy taas noita pesuaineläikkiä, että ei tää niinku ihan älyttömän puhtaaksi lähde tuolla koneessa ja sitten vähän peilaa, mutta tässä nyt näkyy aika hyvin tuohon jää tuommoinen raita tänne aina tänne toin tuulen ohjaimen yläreunaa. Ja sitten tuohon tahtoo aina vähän jäädä tuohon hyllylle kaikkea. Sitten mulla on tänne, mä tiedän, onko tää tullut jostain, mun mielestä nää ilmestyi sen yhden käsipesukerran jälkeen, mutta mulla ei ole siitä mitään todistusaineistoa, että onko nääkin vaan tullut sitten tuolta konepesusta, että niin se vaan auto kuluu pikkuhiljaa, mutta katsotaan sitten nää tänne väleihin, niin täällä on tää sama pöly, tää on vähän kastunut tää kura täältä, mutta täällä on toi ei ainakaan puhdistu. Ja täällä on tää sama hiekka on täällä, niin eikä tääkään tossa koneessa puhdistu. Ehkä sieltä on pikkusen lähtenyt, mutta kyllä tää niinku likaseksi vähän jää, mutta on siitä ehkä hitusen. Pistäänpäs tuohon se ennen ja jälkeen, niin katsotaan sitten, että mikä se mielipide siitä on. Käydään kurkkaa vielä toi toinen puoli. Mutta kyllä mun täytyy nyt käsin toi ainakin putsata vielä sitten. Niin täältä. No täältä ei ole kyllä. Täällä on noin. No tästä on ehkä hiukan lähtenyt, mutta täällä on tätä vielä kunnolla kuraa tuolla välissä. Ja täällä näkyy, että täältä puolelta ei ole oikein lähtenyt. Että kyllä se niin likaiseksi jää toin autopesun jälkeen. Mutta se oli vähän odotettavissakin, niin mä otan tosta vähän ämpäriä ja pesuainetta ja varovasti peseen naarmuttamatta, niin katsotaan sitten vielä sen käsipesun jälkeen. Nyt mä sain oven välit pestyä, mä voin vielä näyttää, että todistettavasti ne on puhtaat. Mä vielä vähän kuivasin niitä, niin näette, että nyt kiiltää paikat ja ei ole likaa missään. Tältä ne olisi kiva, jos ne autopesun jälkeenkin näyttäisi tältä. Mutta vaatii melkoisen käsipesun ja sama homma täällä toisella puolella nyt on siistin näköistä, ei ole kuraa missään ja niin mulla on nyt mä olen yritin vähän katsoa netistä, löysin tuolla osanumerolla kuvia, mutta en ihan tämmöisiä samanlaisia en löytänyt videoitakaan, kyllä niitä varmaan on, kun olisi vähän enemmän etsinyt, mutta olen vähän kärsimätön luonne, niin mä tuolla sitten sovittelin, siinä ei itse asiassa mennyt kuin minuutin verran, mä hoksasin miten nämä menee, eli tämä on vasemman puolen, niin tässä ei lue missään, täällä on kyllä tekstejä ja muuta, mutta tässä mallissa ei lue, vaikka tämä on ihan Volvon oma,
niin tässä ei lue, että tämä on vasen puoli, mutta näin mä päättelin, että tämä tulee niin kuin kuskin puolelle. Ja tämä tulee sitten taas niin kuin tuonne kartanlukijan puolelle. Ja nämä reijät on helpot. Mä näytän kohta, siellä on semmoiset muoviruuvit, mitkä saa sormin kierrettyä auki. En tiedä, onko ihan näitä varten tehty. Ja sitten toi alaruuvi, niin sitä varten tarvii tämmöisen Torx. Torx, tää on T2. 2.5. Eli T25 torksi tarvitaan yksi, muuta työkaluja ei pitäisi tarvita. Seuraavaksi mä näytän, että miten se sinne sovitetaan. Eli mä näytän nyt noin paikat ensin ja sitten mä pistän kameran telineeseen, niin näette miten mä sen laitan. Eli tuolla on kaksi ruuvia, niin se on tää vasemmanpuolimmainen, minkä mä avaan tuolla meisselillä. Ja sitten sen jälkeen niin tuolla on toi yksi tommonen muovinen ruuvi, joka aukeaa tosi helposti ja siellä on niinku se paikka ja toinen saa sitten tuohon kierrettyä takaisin, mutta mä otan sen tähän nyt yhden tuohon lattialle noin. Sitten siellä on toinen ja tuolla on vielä kolmas. Eli aika simppeliltä vaikuttaa, mutta seuraavaksi mä pistän kameran telineeseen, niin näette livenä miten mä asennan noin. No niin, tää oli tää alimainen mutteri oli jo auki. Sitten vielä toi toinen. Ja kolmas on tossa kohtaa. Ja sitten toi vasemmanpuoleinen Torx-ruuvi. Sekään ei ollut kauhean piukassa. Aha, se on jo vähän ruosteessa, kiva. Niin sitten ei muuta kuin tää vaan tonne paikalleen. Katon, että noi osuu kohdalleen noi reijät. Ei ollut lähelläkään. Nyt rupeaa osumaan. Se meni sinne ihan heittämällä ja sitten ruuvit takaisin. Yksi. Kaksi. Ja sitten vielä toi kolmas tuohon. Ja sitten tää torksi vielä takaisin. Noin, mä näytän sitten vielä lähempää, mutta kyllä tää oli, sanotaanko, asteikolla 1-5, niin ehkä jopa 1 tai 2/5, että aika helppo on kyllä laittaa. Jes. Nyt on molemmat, ihan siellä menee joku helikopterikin samalla. Nyt on molemmat puolet asennettu. Ja nyt kun se ovi on kiinni, niin se näkyy ihan tollain siististi. Ja kun tämä on musta auto, niin se väri passaa tähän ihan hyvin. Siellä on niin kuin pieni rako tuossa välissä. Ja se on niin kuin tuossa on se kiinnikekohta. Ja se suojaa nyt hyvin tota väliä, niin sen lian ei pitäisi päästä tonne. Ja nyt kun oven avaa, niin se on aika huomaamaton tuossa. Ei se mikään kaunistus ole, mutta selkeästi kyllä nyt suojaa tota. Ja pitäisi sitten ennaltaehkäistä ainakin sitä lian pääsyä tonne. Ja toisella puolella sama juttu. Seuraavaksi me tehdään sitten sitä testiajoa. Mä lähden tonne hiekkatielle painamaan. Eli täällä on sama juttu. Tää oli aika helppo asennus ja tosiaan niin ovenpielet on puhtaat, niin mä lähden kuulkaa tonne hiekkateille nyt ajelemaan ja katsotaan, että saadaan juuri pestyn auton kyljet takaisin kuraseksi. Niin sitten näette, että miten ne toimii. Mitäpä minä en kuulkaa teidän takia ne tekisi, niin tää on ihan hauskaa puuhaa, niin nyt ei muuta kuin tonne tien päälle. Me lähdettiinkin nyt sitten, kuulkaa, vähän extempore, oikein vähän pidemmälle roadtripille.
mä sain ihan kuljettajan, hei vaan, hei, kiitos, että lähdit tänne, niin innostuttiin vähän siitä, kun ei päästy ajamaan silloin Sahloinen moksipätkää ralleissa, niin lähdettiin tänne Keski-Suomeen ja tänne sorateille vähän hakemaan likaisuutta. Täällä on aika kuivaa, mutta toivottavasti esimerkiksi se pätkä, kun me lähdetään nyt ajamaan, niin se on lanattu, niin jos sieltä sitten vähän irtoisi sitten likaa puhtaaseen autoon, se on vähän hassu, mutta me lähdetään ajamaan nyt Sahloinen moksipätkää. No, se ei ole kuin 14,27 kilometriä, mutta meillä kestää vähän aikaa. Noin, täällä on vähän irto. Oliko nuotissa? Tuli vähän vauhdikkaasti tuohon, mutta meillä on tosiaan roadbook 2024 ja lähdetään tosiaan tuonne Sahloinen moksipätkälle ja ajellaan se hissukseen läpitten. Mä otan ainakin siitä alusta, kun siinä on se Evansin ulosajo, jonka melkein näin, heti kun se hävisi siitä mun näköpiiristä sitä lähtöviivalta, niin se ajoi ulos ja olen nähnyt niitä videoita, niin katsotaan vielä se paikka siitä, mutta me käydään nyt tutustumassa vähän keskisuomalaiseen tiestöön ja katsotaan seuraava klippi siitä Evanssin paikasta. Start. Evans. Nyt on lenkki tehty, noin 40 kilometriä hiekkateitä ja aika tarkistaa tulokset. Auto ei ihan hirveän likaiseksi tullut, kun täällä on aika kuiva tää keli, mutta niin kuin näette, niin kyllä tänne niin kuin pölyä tänne on kertynyt ja vähän likaa. Ja avataas toi ovi. Tästä mä avasin sen oven jo äsken, niin täältä pikkusen putosi jo aikaisemmin pois. Eli tänne on kertynyt pölyä tonne, tai likaat ja pölyäkin tonne väliin aika paljon. Mutta oletin, että tämä olisi niinku aivan puhdas, niin ei ole. Eli täällä nurkassa on jo hiekkaa kertynyt tänne, eli ei toi nyt ihan kyllä että yllättävän paljon täällä on hiekkaa kertynyt, vaikka nyt on kuiva keli ja 40 kilometriä vaan ajettu. Et pitää ehkä antaa vielä, en täysin niinku tuomitse tätä, mutta olisin luullut sen toimivan vielä paremmin, mutta katsotaan vielä toi toinen puoli. Tää näkyy, että ajettu on. No, täällä se näkyy ehkä niin kuin paremmin, että täältä tätä tavaraa on täällä välissä. Toki se nyt on aika pölyäväistä, mutta se kertoo siitä, että se pyörii se ilmavirta siellä. Tuonnekin on kertynyt, mutta ei se on tuolta välistä varmaan sitten mahtuu sinne. Tämä nyt tämmöisellä lyhyellä kokemuksella, mutta varmaan sitten jossain talvella vielä näkee vähän paremmin, mutta
7 kautta 10 ehkä nyt annetaan, ehkä 6 tässä vaiheessa. Et jokainen voi sitten itse miettiä, että 30 toki ei ole iso satsaus, ja luulisi toi nyt vähän auttamaan sitten sen kuran ja suolan lentämiseen, mutta lyhyellä testillä niin ei vielä voi pitkälle meneviä johtopäätöksiä tehdä. Pikatesti tehty, kauhean pitkälle vieviä johtopäätöksiä ei voi vielä tehdä, mutta hei, laita omat kokemukset, jos sulla on tuommoinen XC60 ja noi ikään kuin noi roiskeläpät lisäosat tuolla, niin onko se ollut hyödyllistä, niin kiinnostaa kovasti tietää. Mutta noin syksy ja talvi sen sitten kertoo, että oliko se järkevä laittaa vai ei. Mutta hei, kiitos kun katsoit video, muista pistää peukkua ja kommenttia alakertaa. Jos et ole kanava laittanut tilaukseen, niin laita kanava tilaukseen, muista soittaa kelloa. Tiedät milloin näitä Hanssin tallin videoita tulee. Me nähdään seuraavassa videossa. Tjo, moi!